Tervetuloa suoraan lähetykseen Oulun yliopiston studiolipastosta täältä Linnanmaalta ja pahoittelut, että aloitamme lähetyksen hieman myöhässä tänään. Meillä lähtee keskusteluohjelmaa täältä studiolta kerran kuukaudessa, aina keskiviikkoisin kello 17 ja tänään aiheena on yliopistodemokratia. Ja tänään vieraitamme ovat professori Jari Stenvall Tampereen yliopistosta etäyhteydellä. Tervetuloa. Professori Helga-Liisa Hentilä Oulun yliopistosta, tervetuloa. Kiitos ja hyvää iltaa kaikille. Puheenjohtaja Pauli Väisänen Oulun yliopiston akateemisista, tervetuloa. Kiitos. Ja Oulun yliopiston hallituksen opiskelijajäsen Mirjam Putula, tervetuloa. Kiitos. Ohjelman aikana voit esittää kysymyksiä osoitteessa presemo.oulu.fi/lipasto. Ja näitä kysymyksiä poimitaan sitten mukaan lähetyksen lopulla. Ja aloitetaan aluksi meidän tamperelaisesta vieraastamme, eli Jari Stenvall, hallintotieteen professori Tampereen yliopistosta. Olet parhaillaan tekemässä Professoriliitolle selvitystä yliopistojen johtosäännöistä. Ja olet aikaisemmin toiminut muun muassa dekaanina yliopistossasi. Kerropa aluksi, että minkälaisia yliopistojen johtamismalleja Suomesta tai ehkä maailmaltakin ylipäätään löytyy? Joo, hyvää alkavaa iltaa voi sanoa reilu tunti ennen Ilves-Kärpät-peliä myös tässä tänään. Tosiaan ottaisin mielelläni kysymyksen mukaisesti tästä maailmankeskustelusta. Kun katson akateemista keskustelua yliopistojen johtamismalleista, niin aika vähän itse asiassa löytyy, jos verrataan sitten muuta johtamiskirjallisuutta, kuinka paljon on keskusteltu erilaisista johtamismalleista. Nämä johtamismallit, mistä sitten yliopistojen osalta keskustellaan, liittyy aika lailla yliopistojen rooliin yhteiskunnassa, yrittäjäyliopisto, innovaatioyliopisto ja niin edelleen. Ja toki johtamiseen liittyviä ilmiöitä ja johtajuutta käsitellään aika paljon. Mä itse kirjoitin tuossa jokin aika sitten professorilogin, jossa otin kantaa suomalaiseen yliopistojohtamiseen sillä akselilla, että meillä on aika paljon tämmöistä top-down, ylhäältä alaspäin olevaa johtamisajattelua, se hukuttaa ihmisten ääntä, se tuottaa tehottomuutta ja esitin oikeastaan siinä omassa blogissa vastineeksi sitten tällaisen alhaalta ylöspäin dialogiin ja sitten tähän voisi sanoa akateemiseen kollegiaalisuuteen perustuvan johtamismallin. Meillä on tämän suuntaisia varmasti voisi sanoa, että ehkä enemmän tällä hetkellä suomalaisessa yliopistossa top-down-mallia ja toivoisin tosiaan tämän suunnan kääntyvän toisenlaiseksi tässä johtamisessa ja tätä kautta syntyisi myös tällaista yliopistoyhteisöllisyyttä ja paljon tekemistä ja tuloksellisuutta. Joo, eli alhaalta ylöspäin ja tämmöinen kollegiaalisuus niin olisi esimerkiksi piirteitä, jotka sitten parhaiten auttaa siihen, että eri äänet pääsee yliopistoyhteisössä kuuluville. Onko sinulla tiedossa tai mielessä suomalaista yliopistoa, joka olisi tässä erityisen esimerkillinen tai edistyksellinen? No sinällään en mielelläni tietenkään ihan järjestykseen laittaisi yliopistoja tässä suhteessa, että yliopistojen mallit ovat hirveän siinä mielessä samankaltaiset, meillä on yliopistolaki ja yliopistolla on samat tehtävät. Ehkäpä tämä päivän keskustelu sitten vakuuttaisi siitä, että se Oulu olisi se, niin kuin seuraavan kerran voisi mainita, kun sama kysymys esitetään. Aivan. Miten sitten, kun Suomessa on pari kappaletta säätiöyliopistoja ja loput on julkisoikeudellisia yhteisöjä, niin onko tässä jotain jakolinjaa? No säätiöyliopistot, kuten tämä nyt omakin Tampereen yliopisto on säätiöyliopisto, että kyllähän siihen tietysti omat vistinsä tulee tästä säätiöyliopistosta tähän yliopistohallintoon, koska on säätiö, jossa on perustajat ei ole kuitenkaan omistajia. Mutta toisaalta sitten yliopistot on yliopistoja, että
samaa työtä ja tehtävää myös säätiöyliopistoissa tehdään kuin muissakin yliopistoissa. Että siinä mielessä on kyllä enemmän sanoisin, että on samankaltaisuutta kuin erilaisuutta. Aivan. Miten yliopistodemokratia ja yliopistojen johtaminen on sinun mielestäsi muuttuneet ajassa ja mukaan lukien tuo vuoden 2010 yliopistouudistus täällä Suomessa? Joo, muistan kun se yliopistouudistus tuli ja pelättiin todella paljon sen vaikutuksia, että tästä tulee hirveän johtajakeskeinen tästä yliopistosta. Kyllä mä tunnistan vielä vuoden 2010 piirteitä tämänkin päivän yliopistossa, että ei se ehkä sit loppujen lopuksi niin paljon muuttanut. Hallituksen rooli on varmasti monessa yliopistossa korostuneempi, niin kuin me tiedetään tutkimuskirjallisuuden perusteella ja ehkä sitten rehtorien asema on erilainen, mutta on ehkä jopa hiukan pettynyt, koska siis mä olisin olettanut, nyt sanon henkilökohtaisen mielipiteen, että tämmöinen ammattimainen johtajuus olisi vahvistunut tämän myötä. Ja mulle ammattimainen johtajuus on myös sitä, että hyvä johtaja, on se rehtori, vararehtori tai muu, niin pystyy keskustelemaan ja kommunikoimaan ja tekemään työtä yhdessä henkilöstön kanssa. Eli itsekin olen tehnyt hyvin paljon. Mulla ammattimainen johtaminen on ihmiskeskeistä johtamista ja ihmiskeskeinen johtamisjärjestelmä on tässä ydin. Ja sen tietenkin tarkoituksena on, että me tehdään parempaa työtä ja tehdään parempia päätöksiä ja ollaan konstikkaassa ja muuttuvassa maailmassa, niin tämmöistä johtamista me tarvitaan. Eli sanon nyt käänteisesti, että pelättiin tosiaan johtamismuutosta ja olen hiukan pettynyt siitä, että juuri tämmöinen ihmiskeskeinen johtaminen ei kuitenkaan sitten millekään suurelle niin vauhdille lähtenyt tämän yliopistolain myötä. Joo, eli oletko toisin sanoen hieman pettynyt siihen, että minkälaisia johtajia on tullut valituiksi suomalaisissa yliopistoissa viimeisen reilun 10 vuoden aikana? Joo, tämä on asia, mitä me tarvitaan kyllä ihan ehdottomasti tätä tutkimusta tästä asiasta sitten enemmän. Se voi jopa olla valintakysymys tai sitten se voi olla myös kysymys siitä, että meillä on niin vahvat ikään kuin tämmöiset institutionaaliset käytännöt, että se tavallaan ne rakenteet ja meidän käytännöt sitten kyvykkäät johtajat tiputtaa pois ja johtaminen on ikään kuin vähän rutiininomaista tekemistä, palaverista toiseen menemistä ja jää tämä hyvä kehittymättä. Liittyykö tuohon semmoista asetelmaa, että ikään kuin monet muutkin tekijät kuin semmoiset hyvät johtamistaidot niin työntää ihmisiä johtoasemiin yliopistoissa? Joo, muistan sen yhden. Varmasti on näin, että ei me olla ehkä ihan perusteellisesti ajateltu, että mitä se hyvä johtamistaito on. Kyllä mä ajattelen laajasti ottaen, että Suomessa myös julkiset tai julkisluontoisia tehtäviä olevat johtajat ihan hyvää työtä tekevät ja näyttää vastuullisesti mutta sanoisin nyt näin, kyllä meillä vielä parannettavaa tuossa kohtaa on. Miten sinun mielestäsi kokonaisuutena yliopistodemokratia voi meillä tänä päivänä? Yliopistodemokratia on mun mielestä äärimmäisen hyvä asia, että sitä on alettu käymään keskustelua ja aika usein se keskustelu käynnistyy kun me ollaan taas aika asiakeskeisiä yliopistojohtamissa, käynnistyy jonkun asian yhteydessä, että vaikka Tampereen yliopistossa on käyty keskustelua tämän fuusion yhteydessä tai sitten meilläkin keskustellaan tällä hetkellä tiloista ja kampuksista ja niin edelleen, niin kyllä näin tämmöisten keskustelujen yhteydessä sitten käydään keskustelua siitä, että mikä on yliopistodemokratian tila.
Se on ehkä hiukan jäänyt varjoon tässä, että kun ajattelen itsekin tätä omaa akateemista uraa, niin kyllä minusta yliopistodemokratia paremminkin on voinut. Mutta minusta on semmoinen hieno asia kuitenkin, että henkilöstö haluaa ottaa vielä kantaa yliopistoasioihin ja minusta opiskelijat haluavat ottaa kantaa asioihin ja siinä mielessä tilanne on hyvä. Silloin kun esimerkiksi opiskelijat eivät suhtautuisi kriittisesti ihan kaikkeen, mitä me tehdään, niin mun mielestä silloin meidän yliopistolaitoksessa on jotain vikaa. Kyllä me täytyy saada tämmöinen, on tärkeää, että meillä on kritiikkiä ja ääntä, ja se myös toisaalta pitää kuullakin. Täytyy sanoa myös toisin. Kyllä. Kritiikki ei ole aina väärässä. Näinpä. Kiitoksia oikein paljon tästä alkuhaastattelusta ja jää tosiaan mielellään sinne linjoille kuuntelemaan, miten keskustelu jatkuu täällä meidän studion päässä. Kiitoksia. Oikein mielelläni. Kiitos. Kiitos. Mirjam Putula, sinä olet toinen opiskelijaedustajista Oulun yliopiston hallituksessa ja olet myös aikaisemmin toiminut ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtajana muun muassa. Ja mennäänpä suoraan tämmöiseen tuoreeseen asiaan, eli ylioppilaskunta julkaisi tuossa perjantaina kannanoton, joka on toimitettu myös yliopiston johdolle ja on luettavissa tuolla ylioppilaskunnan nettisivuilla. Ja tässä kannanotossa toivotaan työrauhaa hallinnon opiskelijaedustajille, eli hallopedeille. Ja kannanotossa puhutaan muun muassa asiattomasta kommentoinnista, painostuksesta ja jopa häirinnästä näitä hallinnon opiskelijaedustajia kohtaan, niin mistä tässä kokonaisuudessa on kysymys? Tiedän joitakin tapauksia, toki en niistä voi tälleen julkisesti kertoa, mutta osa opiskelijoista on kokenut erinäisten teemojen suhteen aika paljon häirintää ja etenkin sosiaalisessa mediassa ollaan levitelty hyvin ikäviä kommentteja ja mä näen sen, ensinnäkin häirintä on aina tosi tuomittavaa, mutta mä näen tässä tämmöisen uhan, että jos olet ensimmäistä kertaa lähdet vaikuttajaksi nuorena ihmisenä johonkin ja sit sä saatkin lukea lokaa itsestäsi jossain, niin pahimmillaan se saattaa jättää sen sun vaikuttamisen siihen, että sit jättäydytään pois vaikuttamisen paikoilta ja se on tosi huolestuttavaa kehitystä. Joo. Minkälaista tämä tämmöinen epäasiallisuus on ollut luonteeltaan, että onko siellä jotain niin kuin henkilöön käyvää tai muuta tämmöistä kommentointia? Juuri sellaista, että esimerkiksi Jodelista nuorten suosimassa somepalvelussa on levitelty useammastikin henkilöstä aika ilkeitä kommentteja ja heitelty vaikka semmoisia väitteitä, että näillekin on luvattu yliopiston johdosta nyt jotkut suojatyöpaikat, kun ovat tätä mieltä, että hyvin ikävää kommentointia. Joo, eli tavallaan niin kuin vähän henkilöön menevää, mutta sitten myös tämmöistä niin kuin mielipiteitä osoittelevaa, että oltaisiin jotakin mieltä jonkun taustavaikuttimen takia, eikä ehkä aidosti. Joo, juuri näin, ja tavallaan mä uskon, että me opiskelijavaikuttajat ei mennä rikki siitä, että joku haastaa meitä siitä, että mitä mieltä me ollaan. Se on oikein tervetullutta ja niin toivonkin sitä, että niin opiskelijavaikuttajana, että tultaisiin ja sanomaan ja käymään sitä debattia ja keskustelua, mutta se, että mennään niihin henkilökohtaisuuksiin tai aletaan levittää lokaa, niin se on kaukana siitä toivottavasta. Joo. Tuossa kannanotossa oli yhtenä ulottuvuutena se, että kun toimitaan tämmöisissä monijäsenisissä hallintoelimissä, niin siellä saattaa syntyä myös vähän tämmöisiä valtasuhteita, että opiskelijan on vaikeampi tuoda omaa näkemystään esille, jos siellä on vaikka oma graduohjaaja tai joku muu tämmöinen vähän niin kuin korkeammassa valta-asemassa opiskelijaan nähden oleva henkilö, niin mikä sun tuntuma on tästä kokonaisuudesta, että tuleeko tätä epäasiallisuutta enemmän henkilöstön puolelta vai toisilta opiskelijoilta? Miten ajattelet tätä? Veikkaan, että molemmilta. Että harvapa tulee sitä niin kuin henkilökohtaisesti sanomaan päin naamaa, mutta sitten somessa on toki hankala sitten tietää, että ketä ne ihmiset sitten oikeasti on, ketkä sitä lokaa levittää. Joo. Minkälaisia kokemuksia tai tietoja teillä muilla on tästä keskustelukulttuurista ja siinä olevista tämmöisistä mahdollisista
hankauksista tai epäkohdista? Oletko esimerkiksi Pauli törmännyt? No en ole kyllä itse törmännyt sellaisiin tilanteisiin, mutta ehkä semmoinen niin kuin yleinen, että on niin kuin eri tasosta niin kuin väkeä niissä toimielimissä, niin siinä voi tulla just semmoisia niin kuin hankaluuksia vaikka niin kuin kertoo joistain asioista, jos niin kuin on tämmöinen valta-asema. Ja ehkä myös joskus tulee myös tämmöisiä niin kuin tieteenaloihin liittyvää, että sinä ajattelet noin, koska olet tältä tieteen alalta ja niin kuin ei ehkä niin kuin argumentoida niitä asioita, vaan sitten vedotaan vaan, että no kaikki vetää omalle tieteen alalleen tai omalle ryhmälleen jotain, niin ne on ehkä vähän semmoisia niin kuin ei hirmu niin kuin kehittäviä niin kuin keskusteluja, että mieluummin näkisi sitä, että kaikki puhuu avoimesti ja niin kuin kokonaisuutta tarkastellen, eikä miettisi, että no tuo edustaa noita ja näin. Kyllä. Minkälaisia havaintoja Helga-Liisa keskustelukulttuurista? Jos ajatellaan yliopiston toimielimiä tai tällaisia nimettyjä orgaaneja, niin mun mielestä siellä niin kuin puheenjohtajalla on ja puheenjohtajilla merkittävä rooli siinä, että millaista sitä keskusteluilmapiiriä sitten luodaan ja ylläpidetään ja huolehditaanko siitä, että kaikki saa ikään kuin sanottavansa sanoa. Että tuo sosiaalinen media sitten on tietenkin vaikeampi alusta, että sehän on aika mahdotonta hallita, että mitä siellä tapahtuu, mutta toki toivoisi, että ne, ketkä sitten on yliopistossa yliopistolaisia, niin eivät siellä sitten alentuisi ihan mihin tahansa. Aivan. Ja tässä kohtaa voi tietysti mainita sen, että yliopistollahan on myös tämmöinen kiusaamisen ja häirinnän vastainen ohjeistus ja siihen liittyvä ilmoituslomake, että jos tällaista kokee, ja tietysti tässä vielä erityisen huolestuttavana piirteenä, että tämä vaikuttaa näihin meidän demokraattisiin rakenteisiin ja tavallaan tähän periaatteeseen, että miten on tarkoitus toimia, niin muun muassa tuon ilmoituslomakkeen kautta voi sitten näihinkin epäkohtiin tarttua. Se löytyy, jos vaikka googlaa ihan kiusaamisen ja häirinnän ehkäisy Oulun yliopistossa, niin löytyy sieltä lomaketta. Jos palataan Mirjam vielä tähän hallopedi-asiaan, eli tosiaan halloped on slangia ja tarkoittaa näitä hallinnon opiskelijaedustajia, niin miten heidät valitaan ja mitenkä yleensä ehdokkaita riittää? Mä oon sen verran nuorta kaartia, että mä en edes muista sitä vanhaa hallintovaaliaikaa, mitä on ollut niin kuin ylioppilaskunnassakin käytössä, vaan mä oon aina täällä yliopistoyhteisössä elänyt tätä aikaa, että 2 vuoden välein haetaan halloped-paikoille ja ylioppilaskunta vastaa tästä hakuprosessista. Siellä on 3 kappaletta asiantuntijoita, jotka käsittelee nämä kaikki hakulomakkeet ja sitten pääasiallisesti hallitus sitten käsittelee anonyymisti ensin näitä hakemuksia ja sitten valitsevat nämä vaikuttajat. Mutta sitten esimerkiksi kollegio ja yliopiston hallituksen paikat ovat sellaisia, että ne nähdään niin merkittävinä rooleina, että ylioppilaskunnan edustajisto sitten vähän isommalla porukalla valitsee sinne nämä toimijat. Siitä, että miten hyvin näitä hakijoita riittää, niin se vaihtelee tosi paljon. Et yleensä kollegioon, hallitukseen, koulutuksen johtoryhmään, tämmöisille aika silleen niin kuin korkeille paikoille, mutta toisaalta semmoisille niin kuin yksinkertaisille hahmottaa paikoille löytyy kyllä tosi niin kuin hyvin hakijoita. Mutta sitten etenkin jotenkin tiedekuntahallituspaikkojen kohdalla joudutaan tekemään semmoista headhunttausta, että haepas sinä ja aika harva opiskelija niin kuin oikeasti tietää, että mitä siellä, niin kuin tiedekuntahallituksessa tehdään, tai eikä välttämättä edes tajua, miten paljon valtaa siellä tiedekuntahallituksessa oikeasti on. Joo, eli edustajisto ja sitten ylioppilaskunnan hallitus on Kyllä. niitä valitsevia toimielimiä sitten ylioppilaskunnassa. Mitenkä nämä hallinnon opiskelijaedustajat tai te niin pidätte yhteyttä toisiinne ja sitten opiskelijoihin, joita edustatte? Tässä on tosi paljon vaihtelua, että aikanaan kun mä olin kollegiossa vielä viime kaudella, niin meillä oli tosi aktiivinen kollegioryhmä, että meidän opiskelijajäsenet tavattiin etukäteen ja myös kokouksen jälkeen ja suunniteltiin sitä, että mistä puhutaan ja kuka puhutaan ja mitä mieltä ylipäänsä ollaan. Mutta toki sitten, että jos jossakin paikalla on vaikka vain 2 henkilöä,
niin sitten se aina vähän riippuu siitä kyseisten henkilöiden aktiivisuudesta, että kuinka paljon he valmistautuu. Ja samaten tämä viestintä, että tosi niin kuin vaihtelevaa. Toki nyt tätä kautta on vasta 3 kuukautta mennyt, että ei ole välttämättä edes vielä muodostunut mitään rakenteita, että miten lähdetään viestimään. Toisaalta sitten semmoinen haaste, että kun opiskelijajäsenet vaihtuu, se kausi on 2 vuotta, niin se vaihtuvuus on paljon suurempaa kuin vaikka siellä niin kuin henkilöstön tai professorien puolella. Kyllä. Joo, ja sitten ehkä vielä tämmöisenä historiallisena heittona tähän, että tämä opiskelijoiden läsnäolohan yliopistojen hallintoelimissä ei ole mikään ihan ikuinen juttu, että se on tullut vasta ihan tässä viime vuosikymmeninä mukaan. Ja lueskelin tuossa Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan historiikkia, ja sielläkin kun yliopisto on ollut olemassa 1600-luvulta asti, niin 1990-luvulla saatiin sitten opiskelijat mukaan tuohon yliopiston hallintoon ja päättämään näihin monijäsenisiin hallintoelimiin. Ja se oli pitkän vuosikymmeniä kestäneen edunvalvontatyön tulosta, että ylipäätään sitten opiskelijat on mukana siellä. No Pauli Väisänen, sinä olet väitöskirjatutkija Oulun yliopistossa ja toimit tosiaan puheenjohtajana Oulun yliopiston akateemiset järjestössä, joka kuuluu sitten Tieteentekijöiden liittoon. Minkälaiset asiat sinua askarruttaa yliopiston demokratiassa ja sen toimivuudessa? No aika monet asiat, ja kun on tieteentekijöiden paikallisyhdistyksen puheenjohtaja, niin sitten niin kun tulee paljon viestiä ja kommentteja ja kysymyksiä, että mitä voisi tehdä ja mitä pitäisi tehdä, niin ehkä näkisin, että yliopistodemokratia tällä hetkellä tuntuu, että se on ehkä semmoinen niin kuin hyödyntämätön voimavara yliopistoissa, että itse on kuitenkin ehkä vielä niin nuorta kaartia, että minä en tiedä aikaa ennen yliopistolakia, niin en voi verrata siihen suoraan, mutta monesti kuulee, että silloin oli asiat paremmin. En tiedä, onko sinne niin kuin silleen paluuta, mutta ehkä voisi kehittää jotain uutta, että voisi saada yliopistodemokratiasta semmoisen niin kuin voimavaran yliopistoille, jossa niin kuin tehdään yhdessä ja niin kuin vähän niin kuin ikään kuin etsitään se mandaatti niin kuin sieltä niin kuin opiskelijoilta ja henkilöstöltä ja tutkijoilta, opettajilta, tukihenkilöstöltä, kaikilta. Niin sitten se minun mielestä jouhevoittaisi asioita sen sijaan, että vähän poteroidutaan jonkun tieteen alan tai uravaiheen tai henkilöstöryhmän tai minkä tahansa niin kuin taakse, että saisi semmoisen niin kuin hyödynnettyä sitä, ja niin kuin Jarikin tuossa toi ilmi, että siellä olisi jotain niin kuin jujua siinä. Kyllä. Ja oikeastaan jos ajattelee tämänkin illan tai keskustelun yhtä tarkoitusta, niin tuoda näkyväksi tätä rakennetta, että meillä on täällä tämmöinen demokraattinen rakenne ja miten se toimiikaan, niin siitä on tänään tosiaan tarkoitus sitten keskustella. Helka-Liisa Hentilä, olet aloittanut Oulun yliopiston kollegion puheenjohtajana nyt vuoden alusta ja olet myös professori ja toiminut aikaisemmin muun muassa koulutusrehtorina. Miten sinä suhteutat toisiinsa tämän yliopistojen ikään kuin arkisen johtamisjärjestelmän ja sitten tämän demokraattisen rakenteen? Parhaimmillaan ne toimii hyvin yhdessä. Mä näkisin näin, että niiden ei tarvitse olla vastakkaisia rakenteita, vaan ikään kuin parhaimmillaan ne tekee yhteistyötä ja yhteispeliä. Ja voidaan hyvin hyödyntää näitä niin kuin monijäsenisiä orgaaneja ja muutakin yhteisöä ja yhteisöllisen tekemisen tapoja asioiden valmistelussa. Ja sitten tietenkin on sitä päätöksen tekemistä ja eri roolit näillä eri elimellä. Esimerkiksi hallitus, joka on myös tämmöinen ikään kuin demokraattinen elin ja osittain vaaleilla valittu elin, niin sehän myös on ikään kuin tämmöinen monijäseninen ja yliopistodemokratian tulos tietyssä mielessä. Niin näkisin, että meidän pitäisi vain oppia tätä niin kuin koneistoa paremmin käyttämään ja nähdä se, että ikään kuin nämä monijäseniset elimet ja se yliopistoyhteisö ja se yliopiston johtaminen ja ne, keillä ne johtamisroolit on, niin
ikään kuin pelaavat samaan maaliin ja toisaalta oppivat niin kuin hyödyntämään toistensa osaamisia. Eli sitä vuorovaikutusta ja osallistamistakin niin voi suunnitella. Että sen ei tarvitse tapahtua jotenkin ad hoc tai huomata, että voi apua, nyt meillä on kriisi ja nyt sitä tarvittaisiin, vaan voisi ikään kuin etukäteen miettiä, että nyt meillä on tulossa tällaisia ja tällaisia päätöksiä tai asioita valmisteluun, niin miten me lähdetään niitä niin kuin parhaiten valmistelemaan niin, että se yhteisö voi siellä olla niin kuin mukana ja sitten saadaan aikaa viisaita päätöksiä sitä kautta. Eli kehittämiskumppaneita voidaan olla. Kyllä, ja jos hieman valottaa vielä tätä kollegion ja hallituksen rakennetta, jotka on nyt täällä ne ylimmät päätöksentekoelimet, niin hallituksessahan on nykyään meillä 11 jäsentä Oulun yliopistossa ja näistä 6 on yliopistoyhteisöön kuuluvia ja 5 on sitten yliopistoyhteisön ulkopuolisia ja valintatavat vähän eroaa toisistaan. Ja kollegiossahan on nykyään sitten tasakolmikanta, eli 24 jäsentä ja 8 on professoreita ja 8 on sitten niin sanottua keskiryhmää, eli muuta tutkimus- ja opetushenkilöstöä ja muuta henkilöstöä ja sitten 8 opiskelijaa, niin tasakolmikannassa mennään. Teillä kollegiossa, niin minkälaisissa asioissa kollegio ja hallitus käyttää valtaa? No, yliopistolain mukaisissa tehtävissä, eli kollegion roolinhan kuuluu muun muassa valita hallituksen ulkopuoliset jäsenet ja hyväksyä yliopiston tilinpäätös ja toimintakertomus. Tämän tyyppisiä asioita. Hallituksella on sitten yliopistolain mukaiset omat tehtävänsä liittyen muun muassa yliopiston strategian vahvistamiseen ja yliopiston niin kuin yleiseen toimintaan, toimintarakenteisiin ja vaikkapa rehtorin valintaan. Kyllä, juuri tämän tyyppisiä tehtäviä, mitä sanoitkin, niin on hallituksella, eli ylimpiä linjoja ja johtosääntöjä hyväksytään siellä ja sitten muun muassa näitä yliopiston hyväksyttävien opiskelijoiden määrä ja jos on ehdotuksia koulutusvastuiden muuttamisesta tuonne opetus- ja kulttuuriministeriön suuntaan, niin muun muassa tällaisia kuuluu sitten yliopistolain mukaan hallitukselle, joka on se kaikkein ylin päättävä elin. Tästä on kyllä eri näkemyksiä. Siitä on eri koulukuntia. On eri koulukuntia. Toiset sanovat, että yliopistokollegio on ikään kuin ylin elin. Toiset, että yliopiston hallitus ja yliopistolaissa taitaa lukea, että se on hallitus, mutta tästäkin käydään keskustelua. Tämä on jännä, koska mä oon aina ajatellut, että jotenkin, että kollegio on henkisesti se ylin, että vaikka periaatteessa se niin kuin strateginen valta on valtava hallituksella, mutta ainahan se hallitus vastaa juuri kollegiolle. Näin juuri. Kyllä, ja tietenkin siinä olisi analogia sitten Suomen valtiosta, Kyllä. että Suomen valtiostakin valta kuuluu kansalle, jota sitten edustaa eduskunta, niin näin. Mutta siellä se tosiaan taisi lukea tämä hallituksen niin kuin ensisijaisuus siellä yliopistolaissa tai jostakin sen kyllä nappasin, mutta joo, tätä voidaan tarkastella eri näkökulmista varmastikin. Kysyisin teiltä kaikilta, että minkälaisessa liikkeessä yliopistodemokratia on teidän mielestänne ollut viimeisen 10-15 vuoden aikana tai jopa ihan tässä viime vuosina? Mitä sanoisitte? No, komppaisin Jaria just siinä, että on ehkä huomattu, että kun tulee joku tämmöinen iso asia niin kuin esiin, niin sitten kummasti se rupeaa taas sitten se demokratia kiinnostamaan, että siihen liittyy nämä johtamisjärjestelmät, mutta myös niin kuin se ehkä semmoinen vallanjako, että se mikä ehkä on niin kuin muuttunut enemmän on, että niin kuin valta on, tai se niin kuin viimeinen päätösvalta on niin kuin keskittynyt. Eli jos on ihmisiä, jotka on eri mieltä asioista, niin se on ehkä nykyään keskittyneempää, että kuka sanoo viimeisen sanan tietyssä mielessä. Niin ehkä siihen suuntaan on ajatukset, että pitäisikö sitä sittenkin niin kuin jakauttaa vähän, että on vaikka tiedekuntahallituksilla valta päättää tietystä asioista, niin kuin tiedekuntaneuvostoilla oli ennen, mutta tämä on semmoinen, niin kuin, mistä pitää sitten yhdessä keksiä, että mitkä ne on ne tavat niin kuin jakauttaa sitä valtaa ja samalla myös vastuuta, että sitten se voi herkästi mennä, että kaikki on niin kuin valta ja vastuu niin kuin yksittäisillä henkilöillä, jotka niin kuin ei niin kuin voi hyödyntää sitä, että jakaisivat sitä niin kuin muille, koska se on niin keskittynyt. Joo, musta tuntuu, että
toki mäkään en ole elänyt sitä vanhaa yliopistolakia-aikaa, mutta sehän muutti juuri tätä yliopiston johtamiskulttuuria. Mutta mulla on syntynyt tässä vuosien aikana semmoinen kuva, että onko tämä niin kuin vanhoina entiteetteinä, niin onko yliopistot oikeasti niin kuin muuttuneet siinä mukana, miten se johtaminen on muuttunut. Että ollaanko niin kuin henkisesti tämä niin kuin muut tasot yliopistossa niin kuin pysyneet niin kuin kelkassa. Että tavallaan niin kuin, siihen on ehkä nyt uudestaan herätty monenkin eri keskustelun vuoksi, mikä on mun mielestä tosi hyvä asia, että ihmisiä kiinnostaa taas tämä niin kuin demokratia ja vaikuttaminen ja pitää myös niin kuin yliopistoa kiittää siitä, että vaikka nostettiin opiskelijoita tasakolmikantaan kollegionkin osalta ja ollaan vaikka koulutuksen johtoryhmään saatu toista paikkaa, että ollaan niin kuin haluttu parantaa niitä demokraattisia lähtökohtia. Se on positiivista kehitystä. Kyllä. Mä ajattelen myös, että ikään kuin yliopistodemokratia on tehnyt vähän niin kuin toista paluuta ja mä arvelen, että siihen liittyy toimintaympäristön ihan älyttömän nopea muutos. Monet asiat haastaa yliopistoja ja ikään kuin johto sitten yrittää tietenkin johtaa ja toisaalta ei ole aina ehkä sitten onnistuttu ikään kuin siinä muutosjohtamisessa parhaalla mahdollisella tavalla ja silloin nimenomaan se, että se yhteisö olisi mukana valmistelemassa myös, on ne sitten mitä tahansa päätöksiä, niin on saattanut vähän unohtua ja se ehkä sitten lyö vähän niin kuin kaipuuta sinne vanhaan, jota toki olen elänyt myös. ja voisi ajatella, että siinä oli niin kuin tiettyjä ihan hyviäkin asioita, nimenomaan nämä perusteelliset keskustelut, mitä silloin käytiin myös asioiden niin kuin valmisteluun liittyen. Tuohan on ollut tosi leimaavaa, että tässä on ollut just tämä vaikka rahoituspuoli ja muut muutokset niin kuin samaan aikaan, kun on yliopistolakia muutettu, niin sitten, että munaa vai kanaa, että mikä siihen demokratiaan vaikuttaa, että mikä vaikutus esimerkiksi rahoituksella tai rahanjakomalleilla on, että mihin toimintaa ohjataan ja onko se niin kuin tieteellinen järkevyys ja sitten rahoitusjärkevyys, vastaako ne ja siitä voi tulla semmoisia niin kuin just eri mielipiteitä välillä. Kyllä, ja tässä on varmasti ollut monia muitakin rinnakkaisia kehityskulkuja, jotka sitten ehkä mielikuvatasolla välillä kytketään tähän yliopisto-uudistukseen ja osa kytkyistä on sitten vahvempia ja osa heikompia. Mirjam, jos mennään vielä yhteen toiseen tämmöiseen kipupisteeseen, niin kuluneena talvena osa opiskelijoista on kokenut, että heidän äänensä ei pääse kuuluville. Esimerkiksi tässä Keskustakampuskeskustelussa, mitä meillä on täällä Oulussa käyty, niin mistä tämä johtuu? No, mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että jos opiskelija kokee, että häntä ei ole kuultu, niin sitten se on ihan totta. Että jos sulla on se kokemus, että niin kun mun äänellä ei ole mitään väliä, vaan tuodaan valmiiksi muiden pureskelemia asioita ja sitten kysytään mielipide ja otetaan se ehkä huomioon, niin kyllähän se tuntuu niin kuin väärältä. Ja sitten jos puhutaan nuorista ihmisistä, joille tämä koko valtava hallintohimmeli ei ole millään tasolla tuttu, niin jos mä muistelen vaikka itseäni fuksina, niin en mäkään olisi tiennyt, että missä vaikutetaan mihin tai kelle mun pitäisi sanoa, että mä saan niin kuin vaikutettua siihen, minkä mä koen niin kuin vääräksi. Että kyllä mä näen, että se opiskelijoiden huoli on täysin aiheellinen, mutta mun mielestä se on myös positiivista, että pitkästä aikaa opiskelijat ovat heränneet kunnolla siihen, että pidetään ääntä ja halutaan, ja tämä on tavallaan merkki siitä, että yliopisto on todella rakas opiskelijoille. Joo. Onko tässä keskustelussa sun mielestä vielä saatu nostettua riittävästi pintaan sitä, että on tämä edustuksellinen järjestelmä ja pystyy olemaan siihen omaan edustajaan yhteydessä? Enemmänkin saisi nostaa ja mun mielestä se on asia, mitä niin yliopiston kuin ylioppilaskunnankin pitäisi niin kuin kehittää, että miten se viesti menee eteenpäin. Mitä juttelin edeltäjieni kanssa yliopiston hallituksessa, niin he eivät saaneet paljon ollenkaan niin kuin henkilökohtaisia yhteydenottoja, kun taas mä oon saanut jo niin kuin useamman, etenkin ylioppilaskuntavaikuttajien puolelta ja erinäisiltä edustajistoryhmiltä. Ja toihan on just niin kuin sitä, mitä pitäisi olla enemmän, että ainejärjestöt ja ylioppilaskunnan edustajistoryhmät olisi yhteydessä niihin vaikuttajiin. Mutta se vaatii myös sitä, että vaikuttajat
kertoisivat, että mitä on nyt vaikka luvassa, että hei, on tulossa tämmöinen päätösasia, onko teillä mitään ajatuksia tästä, että saisi niin kuin kerättyä sen mahdollisimman kattavan tiedon sieltä kentältä, että se on sitten ikävä lukea jälkikäteen mediasta, että ja tämmöistäkin on käsitelty ja ei kukaan minua kuunnellut. Joo, ja tietenkin jos ajattelee vielä tätä yhteisön kokoa, että opiskelijoitakin on aivan reilusti se yli 10 000, niin tähän tavallaan ehkä tarvitaan sitten joku niin kuin systemaattinenkin tapa tähän, että jos edustajia on 1 tai 2 jossakin ja asiat on valtavia ja opiskelijoita on tuhansia, niin että mikä se sitten on se keräin, jolla niitä näkemyksiä kerätään. Mitä mieltä olette sitten siitä, että kun tämmöisissä isoissa kysymyksissä ja tässä Keskusta-kampus-keskustelussakin, niin on välillä haikailtu kovasti tämmöistä suoraa demokratiaa, että jokainen saa sanoa mielipiteensä, vähän niin kuin kansanäänestystä esimerkiksi, niin onko semmoinen malli mahdollinen? No mä ajattelen, niin kuin tuossa jo sanoin, niin vuorovaikutusta ja osallistumista voi myös suunnitella ennalta. Ja monen tyyppiselle osallistumiselle ja vuorovaikutukselle varmasti isoissa kysymyksissä löytyy tilaa. Ja nyt tietenkin some ja kaikki tämä on ikään kuin luonut meille semmoisen odotusarvon, että voin hyvin nopeasti kertoa oman mielipiteeni asiaan kuin asiaan eri foorumeilla. Ja ehkä ihmisille on tullut vähän semmoista odotusarvoa, että vaikka meillä on tätä edustuksellisuutta, niin ehkä joissain asioissa sitten haluttaisiin myös mahdollisuus niin kuin vielä suorempaa sanoa. Ja en näkisi sitäkään mitenkään vastakkaisena, mutta pitää varmaan niin kuin taitavasti osata sitten miettiä, että millaisiin tilanteisiin tällaiset sitten soveltuisi. Toki ne aina edellyttää sitten, että joku ottaa vastatakseen ja hoitaa ja resursseja ja näin, mutta paljon on. Esimerkiksi kaupungit ja kunnat kokeilee kaikenlaisia kansalaisraateja ja muuta osallistavaa budjetointia ja näin. Että meillä kyllä näitä malleja ja työkaluja riittäisi, mistä myös yliopistot voisivat ottaa oppia. Kyllä. Haluatteko tähän kommentoida? No, minä olen joskus ideoinut, että kun Suomen valtion tasolla on tämä kansalaisaloitepalvelu, niin minusta pitäisi olla myös tämmöinen yliopistolaisaloitepalvelu, jolla voisi laittaa niin kuin omalle tiedekunnalleen tai yliopistolle tai vaikka OKM:ään tai niin kuin eduskunnan päättäjille niin kuin aloitteita ja sillä voisi niin kuin kerätä niitä kannatuksia ja muita vastaavia, että minusta tämmöiselle olisi niin kuin kysyntää, että jos jollain on niin kuin kiinnostusta ja halua niin kuin kehittää niin kuin eri tasoilla, niin sitten olisi joku tämmöinen ja ehkä tämmöinen systemaattinen niin kuin mekanismi, millä tehdään sitä, koska kyllähän niitä Webpropol-kyselyitä ja kaikenlaisia voi tehdä, mutta siinä on just aina, että se pitää resurssoida ja jonkun pitää katsoa ne tulokset läpi, niin joku tämmöinen voisi olla tämmöinen villi heitto, mutta voisi olla ihan kehitettävä arvoinen niin kuin Suomenkin tasolla, ei pelkästään paikallisesti. Joo. Yksi pieni asia, jota voi mainostaa niin kuin Oulun yliopiston mittakaavassa henkilöstön puolella, niin on semmoinen ideaposti-lomake, joka löytyy henkilöstön intranetistä Patiosta, niin sieltä etusivun alareunasta, mutta se on tosiaan sitten enemmän henkilöstölle ja oman yliopiston johdolle voi sieltä lähettää ideoita. Haluatko vielä kommentoida tähän? Joo, nyt etenkin tässä Keskusta-kampus-asiassa on väläytelty tosi paljon sitä, että pitäisi olla niin kuin suora äänestys, jossa jokainen saisi kertoa oman mielipiteensä. Ja mulla on vähän semmoinen niin kuin kaksipiippunen suhtautuminen siihen, että toisaalta demokratia on aina ihanaa, mutta sitten jos mä mietin vaikka, otan vaikka esimerkiksi NATOon, että kyllähän mulla on NATOonkin mielipide, mutta onneksi mun ei tarvitse olla päättämässä siitä, että ei ole niin kuin sitä riittävää taustatietoa, mitä niin kuin lopullisen päätöksen pitää olla, mutta tässä sitten astuu kuvioon se, että pitää oikeasti, niin kuin, tai ehkä tärkeämpää on se, että miten sitä, niin kuin, niitä ajatuksia kerätään, niitä mielipiteitä kerätään ja onko sillä mielipiteellä vaikutusta. Että kyllä niin kuin, tässä kohti pitää niiden päättäjien katsoa itseään peiliin, että olenko minä kuullut riittävästi omaa yhteisöäni. Joo. Mites Pauli, niin äsken puhuttiin opiskelijoista ja miten ääni pääsee kuuluviin, mutta miten sitten henkilöstön puolelta, niin miten koet, että sinun näkökulmasta henkilöstön ja etenkin nyt vaikka tämän keskiryhmän ääni kuuluu erilaisissa kysymyksissä? No noissa hallituksessa ja kollegiossa, kun on tämä tasakolmikantan niin kuin sisäisissä ryhmissä, niin sehän on niin kuin hyvä ja sitä kautta niin kuin pääsee kuuluviin, mutta
sitten jos mennään vaikka tämmöisiin niin kuin yksittäisiin työryhmiin, ja joita on yliopistolla paljon, niin niihin ei ole välttämättä semmoista niin kuin mekanismia, että ketä sinne valitaan, niin se voi olla ehkä vähän semmoinen, että opiskelijoilta monesti kysytään niin kuin vaikka ylioppilaskunnalta, että nimetkää joku tähän, että siellä on niin kuin semmoinen systeemi, mutta henkilöstöllä ei ole varsinaisesti semmoista, koska henkilöstöjärjestöjäkin on monia, ja sitä on ehkä vaikeampi ulkoistaa, niin sitten voi olla ehkä tämmöinen, että aina valitaan se sama tyyppi jostain ja siellä ei ole semmoista prosessia, mutta kyllä sitten myös henkilöstöjärjestöt niin kuin tekee just yhteistyötä ja niin kuin osallistuu näihin ja viestii niin kuin jäsenille ja niin kuin ylipäätään yliopistolaisille, mutta sitten tämä viestinnän haaste on myös se, että kun on myös niin kuin ne tutkimus tai opetus tai muut työt, joihin menee kyllä niin kuin yliopistolla ihan aikaakin, niin sitten se on ehkä myös semmoinen resurssikysymys, että onko jokaisella edustajalla jossain niin kuin aikaa jotenkin jotain kautta viestiä jonkun pation tai muun kautta, niin siihen ehkä ei ole semmoista niin kuin selkeää kanavaa, missä keskustella näistä, että ehkä ei sinne jodeliin kuitenkaan haluta mennä, mutta sitten se on just joku jammer tai joku voisi olla, mutta ei kellään aikaa toisaalta seurata sitä, niin sitten se on vähän, että Niin, ajan puute on tietysti aina yksi faktori näissä luottamustehtävissä, että sekin on tärkeä ulottuvuus. No, tieteentekijät on laatinut tämmöiset yliopistodemokratiaa tukevat suositukset, ja itsekin olet ollut mukana valmistelemassa näitä suosituksia, niin minkälaisia asioita niissä nousee esiin? Joo, se lähti tästä, ministeriö teki tämmöisen autonomiaselvityksen, jossa se oli 124-sivuinen, kun se oli se, ja siellä käsiteltiin myös tätä niin kuin demokratia-näkökulmia, ja siellä oli niin kuin, yhtenä suosituksena oli, niin kuin, että yliopistot voisivat niin kuin paremmin hyödyntää näitä johtosääntöjä, että Helga-Liisa sanoi, että on ne lakisääteiset tehtävät, mutta sitten tässä selvityksessä tuotiin esille, että kyllähän nyt johtosäännöllä me voidaan keksiä ihan minkälainen johtamisjärjestelmä, mitä me halutaan. Ja sen tosiaan, niin kuin esimerkiksi yliopiston hallitus päättää, niin sinne voisi tuoda. Ja onhan siellä muutettukin, että joissain yliopistoissa esimerkiksi vaikka tiedekuntahallitukset valitsee dekaanit, että sinne voi niin kuin luoda tämmöisiä niin kuin mekanismeja. Ja minä näkisin, että siellä olisi sitä voimavaraa, että sinne jos niin kuin kirjaisi perustellusti niin kuin tiettyjä niin kuin demokratian elementtejä, niin sitten se olisi niin kuin läpinäkyvää ja selkeää, että miten mennään ja kellä on niin kuin päätösvalta. Ja sitten jos mennään niihin, oliko siellä 5 kohtaa, niin siellä on niin kuin just nämä niin kuin tasakolmikanta, joka esimerkiksi niin kuin just Oulun yliopistossa nyt toteutuu todella hyvin. Sitten yksi suositus oli myös, että olisi just tämän kollegion ja yliopiston hallituksen välillä niin kuin enemmän vuorovaikutusta, koska yliopiston hallitus on kuitenkin silleen aina suhtkot pieni, että siellä Oulunkin kokoisessa yliopistossa edustat aika monta, kun olet siellä, niin sitten kollegiossa olisi vähän isompi ja laajempi edustus, niin sitten voisi niin kuin sinne heittää niitä niin kuin ajatuksia, niin sitten saataisiin niin kuin vahvempi mandaatti, kun sitä osattaisiin niin kuin hyödyntää ja vastaavasti myös tiedekuntahallituksia. Ja sitten myös näistä vaaleista. Vaaleja on tosi erilaisia nämä hallintovaalit. Että joissain yliopistossa on esimerkiksi niin kuin semmoiset listavaalit, joka niin kuin omalta osaltaan voi niin kuin kannustaa osallistumaan enemmän, koska sitten on ehkä selkeät tämmöiset tavoitteet, että tämmöinen lista ajaa tämmöisiä asioita ja tämmöistä, kun taas sitten Oulun yliopistolla kaikki on niin kuin yksittäisenä henkilöinä ja tulee ehkä paljon hukkaääniä. Ja sitten tämmöisiä voi niin kuin arvioida, että mikä on sitten niin kuin demokraattisin tapa. Ja sitten on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin yksi spesifempiä keissejä, vaikka apurahatutkijat, jotka ei ole niin kuin työsuhteessa,
mutta ovat niin kuin käytännössä niin kuin vaikka keskiryhmää tutkijoita, että miten he pääsevät mukaan. Niin se pitäisi niin kuin ehkä kirjata sinne auki, että Oulussa apurahatutkijat voi päästä sinne vaalilistoille, mutta se on sen viikon auki se vaalilista ja sen pitää jokaisen tajuta ja tietää ja huomata töittensä ohella, että hei, nyt on viikko aikaa ilmoittautua tuonne. Kyllä. Ja toi listavaaliasia ilmeisesti auttaisi myös siihen, että jos tulee tämmöisiä katkoksia, että joku luopuu tehtävästään tai lähtee pois yliopistolta, niin voitaisiin sitten ottaa listalta seuraava ja ikään kuin äänestäjä olisi sitten tiennyt, että minkälaiselle ryhmittymälle niin kuin antaa sen äänensä. Joo, tosiaan yliopisto-uudistuksesta ja yliopistoautonomiasta niin on muutamia tämmöisiä selvityksiä ja teoksia valmistunut ja yksi oli tämä Pekka Hallbergin ja kumppaneiden viime vuoden selvitys yliopistoautonomia ja siellä tuli muun muassa tämä, että tämä selvitys tai raportti kannustaa yliopistoja kehittämään itse ja monipuolistamaan henkilöstön osallistumista muun muassa hyödyntämällä tiedekuntahallituksia ja vahvistamalla yliopistokollegion roolia. Ja tämä oli ehkä tavallaan vähän kommenttina siihenkin, että tarviiko yliopiston lakia avata, että edellyttääkö se sitä vai onko niin kuin tämmöisiä toimia, mitä yliopistot voi itse tehdä näissä puitteissa. Niin mitä Helka-Liisa ajattelet, että löytyykö tästä kollegion vahvistamisesta avaimia siihen, että yhteisön ääni kuuluu mahdollisimman hyvin? Kyllä, näkisin sen mahdollisena. Toki nyt se on vähän silleen, miten sanoisin, ristiin menevää toimintaa, kun hallitus päättää johtosäännöstä ja johtosäännössä voidaan antaa kollegiolle esimerkiksi muita tehtäviä kuin ne lakisääteiset, mitkä tällä hetkellä Oulun yliopistossa kollegiolla on. Et joissakin yliopistoissahan kollegiolla on niiden yliopistojen johtosäännön kautta annettu tehtäväksi keskustella yliopistoa koskettavista tärkeistä asioista ja tuoda niitä esille. Meillä toistaiseksi tällaista ei ole. Ja Oulun yliopistossa johtosääntöä uudistettiin enemmältikin vuonna 2015, jolloin tapahtui aika isojakin muutoksia. Ja nyt mä heittäisin palloa nyt tälle uudelle yliopiston hallitukselle, että olisiko aika katsoa sitä johtosääntöä, että mitä mahdollisuuksia sitä kehittämällä on sitten kehittää myös koko yliopiston toimintaa, ei pelkästään kollegion roolia. Joo. Ja voiko ajatella näin, että semmoista tietynlaista keskusteluttajan roolia voi ottaa ilman, että se on kirjattu mihinkään? No ainakaan ei, niin mä koen ainakin, että ei niin painavaa mandaattia ehkä olisi, että mielellään ottaisi sen ikään kuin luvan kanssa, että kun mä kuitenkin ajattelen, että hyvää hallintoa on myös se, että meillä on tietyt roolit, jotka on sovittu ja kirjattu, että ei ruveta sitten hyppimään niin kuin toisten bokseihin. Aivan. Joo. Vielä noista tieteentekijöiden demokratiasuosituksista, niin missä meillä olisi ehkä eniten parannettavaa? Meillä oli yhtenä vahvuutena nyt se, että päästiin tähän tasakolmikantaan muun muassa kollegiossa, mutta mikä olisi semmoinen niin kuin polttavin, mitä lähteä parantamaan sinun mielestä? No ehkä tällä hetkellä näet tiedekuntahallitusten roolihan on nykyään aika pieni, että se on ehkä enemmän semmoinen niin kuin sinne voi viedä dekaaniasioita, mutta siellä ei varsinaisesti ole ehkä semmoisia kovin isoja niin kuin päätösasioita, niin kuin, jossa käytettäisiin, niin kuin, olisi niin kuin valta päättää jostain. Että se riippuu aika paljon dekaanista, että miten hän niin kuin hyödyntää sitä. Ja ehkä toinen semmoinen, mitä voisi kehittää, on, että nythän on, niin kuin, on vaikka kyselyitä niin kuin, tai kuulemistilaisuuksia on yliopistolla, mutta ehkä voisi hyödyntää vielä vahvemmin näitä, niin kuin meillä toimii ylioppilaskunta ja ainejärjestöt ja henkilöstöjärjestöt ja varmasti muitakin tämmöisiä, joita saattaa jotkut spesifit asiat koskee, niin sitten ihan pyydettäisiin niin kuin lausunto, että hei, meitä kiinnostaa, että mitä te olette mieltä, niin siitä saisi sitten semmoista niin kuin vähän koherentimpaa niin kuin vastausta, kun että laitetaan vaan kaikille semmoinen kiertokirje ja ne vastaajat, jotka niin kuin kerkeää. Niin on kuullut, että muissa yliopistoissa on tämmöisiä, että saattaa vaikka Jyväskylän tieteentekijöille tulla, niin kuin, että hei, me halutaan kuulla, mitä te olette mieltä, ja sitten niin kuin siellä aktiivit niin kuin
porukalla niin kuin kirjoittaa sen ja niin kuin se on sitten niin kuin kirjoissa ja kansissa ja se on semmoinen niin kuin selkeä, kun taas sitten voin sitä aina niin kuin kysyä joltain suoraan puhelimella, mutta se on sitten semmoista niin kuin näkymätöntä ja se ei ole sitten niin kuin läpinäkyvää niin koko yhteisölle. Niin hyödyntäisin kyllä näitä. Ja nythän oli esimerkiksi, se oli minusta hyvä, kun tiedekuntahallituksista kysyttiin tästä väitöskirjatutkijanimikkeestä, joka nyt tuli käyttöön, niin se kävi kaikissa tiedekuntahallituksissa, niin sitten sieltä saatiin sitä mandaattia niin kuin sille ja se oli niin kuin hyvä asia. Ja toivottavasti se hallitus myös kysyisi kollegiolta ja tiedekuntahallitukselta niin kuin asioita ja ehkä myös silleen niin kuin virallisestikin, että tehdään niin kuin kannan muodostus ja se sitten tulee sinne pöytäkirjaan, että tätä mieltä oli yliopistokollegio tästä asiasta. Että vaikka se ei olisikaan sitä päätösvaltaa siinä tilanteessa, niin sitten se jää niin kuin sinne, että nämä on tätä mieltä, niin se on paljon niin kuin selkeämpää minusta. Kyllä. Jos pengotaan vielä vähän tätä yliopistodemokratian tilaa, niin toisaaltahan on vähän niinkin, että se välillä kiinnostaa vähän laiskanlaisesti, ei kiinnosta kaikkia. Ja jos ajatellaan vaikka viime syksyn yliopistovaaleja, niin äänestysprosentit oli siellä eri vaalin osissa aika vaihtelevia. Että sanotaan vaikka, että hallituksen vaalissa niin professoriryhmä kyllä äänesti aika aktiivisesti ja 2/3 antoi äänensä, mutta sitten samassa vaalissa muu henkilöstö, niin siitä vain noin 1/3 antoi äänensä ja yliopistokollegion vaalissa muun henkilöstön ryhmässä niin samaten noin 1/3. Ja ylioppilaskunnan edustajistovaaleissa viime syksynä niin oli äänestysprosentti kylläkin ennätykselliset 39, mutta perinteisesti sekin on ollut alhaisempi ja sitten näihin Halloped-paikkoihin, niin kuin käytiin tuossa läpi, niin ei ole aina niin helppoa löytää ehdokkaita, että joskus joudutaan sitten metsästämään ja tällaisia studiokeskusteluitakin on yritetty järjestää aikaisemminkin ja katsojamäärä on saattanut jäädä aika pieneksi. Nyt tänään en tiedä paljonko on, mutta mitä voitaisiin teidän mielestä tehdä, että tämä demokraattinen rakenne nousisi enemmän pintaan ja sen palvelukseen sitten myöskin hakeutuisi mahdollisimman innokkaita ihmisiä? No, ajattelen, että ensinnäkin pitäisi tietää, että tällaisia elimiä on olemassa, eli myös niin kuin toimielinten itse pitää olla aktiivinen ja varmaankin sitten yliopiston viestinnän tuella niin kuin kertoa siitä, että ollaan olemassa ja mitä päätöksiä on tehty. Se on ihan edellytys sille tietenkin. Ja toisena näkisin sitten tosi tärkeänä sen, että ne asiat, mistä ne elimet sitten päättää, niin ne on merkityksellisiä ja on ikään kuin sitä valtaa. Että jos on ihan pelkkiä kahvikerhoja, niin sitten ehkä muut prioriteetit ajaa ohi, mutta jos vaikka johtosäännöllä palautettaisiin sinne tiedekuntahallitukselle jotakin tehtäviä, mitä niillä ehkä aikaisemmin on ollut, niin mä uskoisin, että nekin paikat rupeaisi sitten enemmän kiinnostamaan. Et nämä pointit nyt ainakin nostasin tässä esille. Joo, mitäs muut? Pakko täsmentää tätä Halloped-asiaa sillä tavalla, että yleensä meillä on noin reipas 100 paikkaa, mitä ylioppilaskunnan pitää 2 vuoden välein täyttää ja ne tulee lähtökohtaisesti täyteen. Plus joka vuosi onnistutaan saamaan myös lisää yliopistolta paikkoja, kun avataan uusia työryhmiä. Mutta meissä opiskelijoissa on sellainen ikävä ilmiö, että meillä on hyvin muuttuvat elämäntilanteet, valmistutaan kesken kauden tai sitten muutetaan toiselle paikkakunnalle, vaihdetaan koulutusohjelmia, mikä sitten aiheuttaa sitä, että joudutaan koko ajan tekemään tämmöisiä täydennyshakuja. Muistan itsekin omalta hallitusvuodeltani sen, että melkein joka kokouksessa piti nuijia uusia päätöksiä liittyen hallopedeihin. Mutta nostaisin myös sen ilmiön, että jos mä katselen näitä niin kuin vanhempia, kokeneempia hallopedejä ja opiskelijavaikuttajia, niin heillähän on oikeasti ollut niin kuin aikaa opintojensa aikana lähteä mukaan kaikkeen tämmöiseen. Että niin kun mun on pitänyt esim. Tehdä henkilökohtaisesti se valinta, että mä oon pitänyt 2 välivuotta, kun mä haluan tehdä opiskelijapolitiikkaa. Ja sen lisäksi vaikka mä oon niin kun, opiskellut muuten normaalitahdissa, niin kyllähän se sitten aina syö sitä sun vapaa-aikaa ja on vähän pois opinnoilta. Että niin kun, kyllä yliopiston pitäisi miettiä, että löytyisikö niin kun muita keinoja, miten saataisiin. Helpointahan olisi se, että olisi vähän joustavammat opintoajat. Et
olisi oikeasti aikaa harjoitella myös tätä vaikuttamista, koska täällä se monesti ensimmäistä kertaa opitaan, että millaista on olla vaikuttaja. Kyllä, ja nuo opintoaikojen rajaukset on tullut valtakunnallisena asiana opiskelijoille aikoinaan. Mites Pauli? No minä ehkä tarttuisin tuossa myös tähän niin kuin, toinen muutos, mikä on tässä 10 vuoden aikana tapahtunut, on tämä niin kuin kansainvälistyminen. Ja meillä on niin kuin kansainvälisen henkilöstön määrä kolminkertaistunut 10 vuodessa. Meillä on 1/3 opetus- ja tutkimushenkilöstöstä on ei-suomenkielisiä. Niin mä näkisin, että tässä on semmoinen niin kuin aika iso osa meidän yhteisöä, jotka niin kuin, koska hallintokieli on suomi ja se on niin kuin lain määrittämä, niin sitten se on vähän vaihtelevaa, että pystyykö he osallistumaan ja kuinka hyvin niin kuin sitten he, niin kuin jos tulet tekemään vaikka väitöskirjaa tai tekemään jotain postdoc-kautta tänne, niin kuinka perillä sinä olet niin kuin tästä systeemistä. Että itse tälleen kun on ollut niin kuin opiskellut täällä myös, niin on nähnyt, että täällä on tämmöisiä demokraattisia elimiä ja useimmat ehkä tietää, mutta sitten se eri maissa on tosi eri systeemit, että ei ole välttämättä mitään yliopistodemokratiaa tai se on ehkä vähän semmoista niin kuin aktivismityyppistä jopa, niin ehkä näkisi, että sitäkin puolta pitäisi jotenkin päästä niin kuin hyödyntämään, mutta siinä on heti niin kuin tulee nämä niin kuin kielikysymykset ja tämmöiset niin kuin, myös resurssikysymykset, että miten, että jos vaikka simultaani tulkataan jotain tilaisuutta tai muuta, niin sitten mihin meillä, niin kun, just kun on tullut näitä resurssileikkauksiakin, niin sitten yhteensovittaa tätä. Et näkisin, että joku esimerkiksi suomen kielen opintoihin panostamalla niin kun voisi ehkä löytyä sieltä jotain, että voi edes niitä suomenkielisiä niin kun dokumentteja niin kun päästä lukemaan ja päästä sisälle, koska se Google Translator-dokumenttikäännös niin ei ole kovin toimiva. Kyllä. Jos saa tätä täydentää, että opiskelijat ovat olleet tässä tosi edistyksellisiä, että esimerkiksi ylioppilaskunnassa on jo vuosikausia edustajistossa, niin kuin hallituksessa, kansainvälisiä opiskelijoita, ja meillä on myös annettu tilaa KV-opiskelijoille vaikuttaa ja tuoda esille tässä yliopistoyhteisössä heidän omaa ääntään, ja ollaan tehty se arvovalinta, että edustajiston kokoukset simultaanitulkataan, ja käytetään rahaa siihen, että käännetään vaikka kaikki ylioppilaskunnan materiaali englanniksi, vaikka meidän ei tarvitse sitä tosiaan tehdä hallintolain vuoksi. Mutta kyllä mä haastaisin yliopistoakin siinä, että niin kun, jos ylioppilaskunta pystyy tekemään sen, niin miksei yliopisto pystyisi tekemään. Että nythän kollegiossakin on pari kansainvälistä opiskelijaa, mikä on mun mielestä tosi hieno juttu. Ja meilläkin Oulun yliopiston akateemiassa perustettiin tämmöinen niin kansainvälinen työryhmä niin kuin tarttumaan niin kuin moniin näihin asioihin ja me niin kuin avattiin se, että sinne tulisi ehkä joku kourallinen ihmiseen, mutta sinne tuli yli 20 hakemusta, joka niin kuin meidän toiminnan laajuuteen verrattuna, niin se kertoo se, että tälle on kysyntää, että siellä on monia niin kuin asioita, jotka on haastavia niin kuin niin kuin tutkijoille, KV-henkilöstölle ja muullekin, että siellä on monia semmoisia jotain viisumia, Kelaa ja Melaa ja TE-toimista ja muuta tämmöistä säätöä, joka ei niin kuin meille niin kuin suomalaisille niin kuin se on semmoinen täysin sokea piste. Niin sen takia tarvittaisiin myös näitä ihmisiä niin kuin edustamaan, että he osaisivat kertoa, että hei, meillä menee aikaa tämmöisiin, jotka sitten syö vaikka niin kuin tutkimustuloksia tai opetuksen tuloksia, koska ei ole samat niin kuin mahdollisuudet. Kyllä. Ja tuo olisi tietysti myös siitä näkökulmasta hyödyllistä, että tännehän halutaan aina vaan enemmän kansainvälisiä osaajia sekä opiskelijoihin että henkilöstöön ilman muuta. Hyvä. Mulla on täällä yksi loppukysymys jemmassa, mutta kysytäänpä tässä välissä, että onko meille tullut yleisöstä kysymyksiä, joita voitaisiin poimia tähän lähetyksen loppuun. Anna-Maria, ole hyvä. Kiitos. Jo, täällä on tullut hyvin paljon kysymyksiä ja yleisö on ollut aktiivista. Moniin kysymyksiin onkin keskustelussa tullut jo vastauksia, mutta nostan tästä yhden näkökulman esiin.
Täällä kysytään, onko yliopiston demokratian kannalta ongelmallista, että ministeriö ohjaa voimakkaasti sen toimintaa taloudellisesti. Toteutuuko aito demokratia päätöksenteossa tästä huolimatta? Aloitetaan vaikka Helga-Liisasta. Joo, toi on ihan totta, että se ministeriön tulosohjaus on aika vaikuttava tekijä niin kuin meidän yliopistojen toiminnassa. Mä olisin kuitenkin toiveikas tässäkin, että kyllä me kyetään sen kanssa niin kuin elämään ja tulemaan toimeen ja harrastamaan myös. Mä jotenkin mielen, että se demokratia on yhtä kuin hyvä hallinto, niin harjoittaa hyvää hallintoa ja kuulemaan riittävästi eri tahoja siitä huolimatta, vaikka välillä kyllä tuntuu, että se on aika yksityiskohtaista se ohjaus ja tiukentunut vaan. Ja se taas kertoo ehkä siitä, kun Jari Stenvall otti tuossa alussa esille, että yliopistolla on nähty olevan eri rooleja eri aikoina, että nyt ikään kuin eletään tämmöistä tietynlaista hyödyn aikakautta. Yliopiston halutaan olevan hyvin hyödyllinen osa yhteiskuntaa ja näin, että jos aikaisemmin puhuttiin sivistysyliopistoista, niin nyt ollaan ehkä vähän hivuttauduttu suomalaisessa korkeakoulupolitiikassakin sitten vähän toiseen suuntaan. Joo, Suomihan on niin kuin esimerkiksi vaikka Pohjoismaissa niin kuin viitekehyksellä vähän erikoinen tapaus, että se tulosohjaus on tosi vahvaa, että niin kuin käytännössä kaikki yliopiston rahaa tulee niin kuin mittaroituna, joka on, kyllä se minun mielestä vaikuttaa siihen, että miten sitä demokratiaa voi hyödyntää, mutta näkisin, että se pitäisi ehkä myös niin kuin selvittää, että mitä vaikutuksia sillä on, sillä rahoitusmallilla niin kuin tieteeseen ja laatuun ja demokratiaan ja muihin tämmöisiin, että koska sitä on kyllä ruuvattu hirveästi, mutta ei sitä niin kuin ole selvitetty, että mitä vaikutuksia sillä on tieteelle, koska ulkomailta, mitä on tehty tutkimuksia, niissä on havaittu, että yliopistolaiset on tosi hyviä osaoptimoimaan, että kun tulee joku mittari, niin sitä niin kuin ruuvataan niin kuin ihan viimeiseen asti ja niin kuin osataan niin kuin tehdä sitä, mutta se, että onko se niin kuin tämmöisen niin kuin tieteellisen niin kuin uuden tiedon luomisen kannalta niin kuin hyvä, niin siitä toivoisi vähän niin kuin analyysiä enemmänkin. Joo, kyllähän sitä ministeriö aina sanoo, että yliopistot ovat autonomisia toimijoita, mutta kyllähän tämä talouden lieka on aika tiukka. Kyllä. Otetaanko vielä kysymys? Tässä voitaisiin tällaista kysymystä vielä pohtia. Tässä kyllä on keskustelussa sitäkin sivuttu. Keskustelussa tuli esiin, että vaikuttaminen kiinnostaa nyt taas enemmän yliopistoissakin. Miten tukisitte tätä trendiä? Otetaan lyhyesti. No kyllähän nämä ihmiset pitää nyt pystyä kaappaamaan, kun heillä on jotain sanottavaa. Ja mä näkisin, että nyt kun me ollaan hallituksessa käynnistetty tämä uusi kampusvisiotyö, niin oikeasti hyödynnetään tätä yhteisöä. Sen tekemisessä. Kyllä. Joo. Ja tarkennetaan tässä siis vielä, että mikä on kampusvisiotyö, niin sehän on tämmöinen pitkän tähtäimen suunnitelma, että seuraavan 25 vuoden aikana, niin miten yliopiston toiminnot voisi sijoittua tänne Ouluun. Eli tässähän on tietysti jo iso ja laaja keskustelu käyty valmiiksi tietystä Raksilan sijainnista, ja siinä on omat vaiheensa ollut, mutta nyt tarkastellaan sitten vielä ikään kuin laajemmasta näkökulmasta asiaa. No itse asiassa just eilen keskusteltiin tästä, että kun on yliopistolaissa eri niin kuin tasoilla on näitä vaikuttajia, niin sitten niin kuin tutkijoiden ja opettajien näkökulmasta, niin se herkästi menee siihen, että tutkimuksestahan tutkimus meritoi tosi hyvin ja myös opetus niin kuin todella hyvin, mutta sitten tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen ja myös niin kuin yliopistoyhteisöllinen vaikuttaminen ei silleen ehkä niin merkittävästi meritoi, vaikka niin kuin jos haetaan jotain tehtäviä, että siellä on niin kuin laatikko sille, mutta jotenkin se, ehkä semmoinen käsitys on, että se on semmoinen niin kuin harrastustoimintaa siellä, vaikka se kuitenkin on niin kuin lähtökohtaisesti, että kehitetään yliopistoa paremmaksi ja niin kuin ollaan siellä mukana vaikuttamassa, että näkisin, että jos sitä jotenkin resurssoida tai se meritoisi paremmin, niin sitten ihmisillä löytyisi sitä aikaa niin kuin osallistua myös, koska tällä hetkellä just ne tulospaineet on niin kovat ja niin kuin
kilpailu on kovaa ja pitää niin kovasti saada niin julkaisuja ulos ja muuta tämmöistä, niin sitten se pitäisi jotenkin luoda jotain sinne, että se niin kuin meritoisi, että en tiedä, olisiko se sinne ministeriön joku mittari, että just tämä yhteiskunnallinen vuorovaikuttaminen niin kuin yleisestikin muuten niin kuin nähtäisi paremmin, että myöskin, että jos joku yliopistolainen menee jonnekin kansallisiin tai kansainvälisiin työryhmiin ja toimii siellä, että se niin kuin oikeasti niin kuin ei olisi vaan semmoista niin kuin talkootyön varassa ja harrastuneisuuden varassa. Tuosta voisi ehkä jatkaa ja sanoa, että meillähän opiskelijoiden osalta tämä asia on jo ihan mukavasti hoidettu, eli on luotu systeemi, että miten voi kerryttää opintopisteitä olemalla opiskelijavaikuttaja ja oppimalla samalla tämmöisen aktiivisen kansalaisuuden taitoja sitten näissä eri elimissä. Sitäkin kautta pidän sitä tosi tärkeänä, että sekä meidän opiskelijat että meidän koko yhteisö, mukaan lukien kansainväliset opiskelijat ja työntekijät, voisi olla mukana, koska sitten me saadaan aikaan ikään kuin meidän yliopisto. Kyllä. No niin, sitten tähän loppukysymykseen ja otetaanpa Jarikin mukaan sieltä Tampereelta ennen kuin hän karkaa tuonne Ilves-kärppäpeliin siellä Tampereen suunnalla. Niin kysymykseni kuuluu siis, että mikä on teidän itsenne lämpimin muisto yliopistodemokratian toimivuudesta tai mikä antaa teille erityisesti toivoa tämän yliopistodemokratian saralla? Ja otetaanpa vaikka ensimmäisenä Jarin vastaus. No joo, kiitos. Kiitos tosiaan kohta. Nyt olen vielä tässä Oulaisten ystävä, mutta varten päästä en enää ole, kun tämä peli alkaa tuossa ihan yliopiston vieressä. Mä ajattelisin, mulla antaa toivoa kyllä ihan tämä keskustelu, mitä nyt tämäkin tilaisuus antaa, että kun meillä on dialogia, ajatusten vaihtoa ja mulla on oikeastaan vahvistunut tämän meidänkin keskustelun pohjalta se, että me tarvitaan tätä dialogia. Sanoisin nyt näinkin, että tämä dialogihan on myös sitä, että me hyväksytään epätäydelliset ajatukset. Me hyväksytään se, että sanotaan vähän väärin sanoja, eikä sitä mitään. Kuka meistä täydellisesti puhuu aina oikealla termeillä asioista. Ja meillä on tämä dialogia, tätä me tarvitaan. Musta toivo antaa myös tämä yhteinen luottamuksen rakentaminen. Siksi juuri me tarvitaan tätä yliopistodemokratiaa tällä hetkellä. Että meillä on ollut korona-aika, meillä on vaikeita asioita. Yhteisöt on ehkä hiukan yliopistoissa, kuten muuallakin yhteiskunnassa, vähän niin kuin hajallaan ja vähän semmoinen epämääräinen olo. Meillä on nyt tämän takia tähän yliopistodemokratiaan iso tilaisuus. Mun ehkä oma kokemus, meillä on tosi virallista ja epävirallista vaikuttamista. Sanoisin nyt näin, että mulla ehkä se paras oma vaikuttamiskokemus oli joskus, kun itse kirjoitin rehtorille taannoissa Lapin yliopistossa, silloin oli edellinen rehtori, että meinaatko tällaisen toimenpiteen tehdä ja tuhota meidän yliopiston. Hän provosoimatta vastasi, mä olin epäasiallinen, hän vaan vastasi, että joo, hieno juttu, että tämä asia tuli esiin. Me otetaan tämä sisältö tässä keskusteluun. Minusta siinä oli suuri viisaus myös sitä kautta, että ketään vastuussa ja johdossa pitää pystyä olemaan neutraali ja provosoimaton. Ja vaikka meillä joskus muilla vähän, meillä jotka koitetaan vaikuttaa, niin voi kuohtaa. Mä tämän jälkeen arvostin tätä kyseistä henkilöä todella paljon ja pyysin myös anteeksi. Kyllä. Tällaiset asiat antaa toivoa meille. Hieno. Ja lämmin kiitos Jari osallistumisesta ja päästetään sinut nyt lähtemään sinne kärppämatsiin jännittämään illan tilannetta. Pyydän jo anteeksi, että en toivo Kärppiä voittaa. Aivan. Kiitos paljon. Ja Paulin muisto tai ajatus? No ehkä yksi semmoinen vahva muisto, mikä tulee mieleen, on just niiltä ajoilta, kun olin koulutusneuvostossa opiskelijaedustajana ja silloisen ylioppilaskunnan koulutuspoliittisen asiantuntijan Henna Määtän kanssa siellä ideoitiin kaikkea opintopistetalkoita ja näitä, ja sitten me koulutusneuvostossa keksittiin nämä niin kuin ruokalipukkeet niille,
jotka suorittaa 55 opintopistettä, koska silloin se oli just rahoitusmittarina. Ja sitten sitä tehtiin niin kuin yhdessä ja siinä oli niin kuin opiskelijoita ja oli niin kuin niitä, ketkä silloin oli koulutusneuvostossa niin kuin opettajia ja tutkijoita, niin yhdessä niin kuin sorvattiin sitä, niin siitä on jäänyt semmoinen hyvä muisto, että se oli niin kuin semmoinen onnistuminen ja sitä tehtiin yhdessä, niin minusta niihin pitää niin kuin jotenkin niistä ottaa niin kuin energiaa siihen ja niin kuin keskittyä siihen niin kuin yhteiseen ja yhteisiin tavoitteisiin. Että herkästihän tämmöisissä mennään semmoiseen, että korostetaan niitä eroja, mutta sitten voi saada ehkä enemmän hyötyä, jos niin kuin korostetaan myös välillä niitä niin kuin yhteisiä ja voidaan niin kuin tehdä yhteistyötä, vaikka joistain asioista ei oltaisikaan niin kuin samaa mieltä. Kiitos. Mirja. Mulla nousee ehkä ensimmäisenä mieleen se, että mä olin viime vuonna tutkintolautakunnassa opiskelijajäsenenä ja me ei siis ensimmäiseen puoleen vuoteen nähty sen koko porukan kanssa ollenkaan. Tutkintolautakunta siis käsittelee muun muassa opiskelijoiden valituksia tenteistä tai heihin kohdistuneista vääryyksistä tai sitten ihan näistä pääsykoevalituksista, mitä nämä onkaan, että jos on kokenut, että on arvioitu väärin oma pääsykoesuoritus. No me sitten nähtiin ekata kertaa loppukesästä, kun meillä piti käsitellä noin 100 kappaletta lääkiksen pääsykoevalituksia. Ja se oli jotenkin se oli yksi hauskimmista kokouksista, missä mä oon ollut, että vaikka meillä oli hirveä aikataulupaine, nähtiin ensimmäistä kertaa, mutta me lounastettiin ja pidettiin hauskaa ja se oli tosi hyvää keskustelua, mitä me siellä käytiin, että siinä tuli semmoinen, vaikka kaikki tultiin vähän eri puolilta yliopistoa ja mäkin silleen keltanokka opiskelijana siinä professoreiden ja muiden keskuudessa, niin se oli tosi semmoista toisia arvostavaa ja kuuntelevaa ilmapiiriä, että se oli hyvä kokous. Kuulostaa hyvältä tunnelmalta. Kiitos. Minulle taas toivoa antaa se, että se yliopiston ydinpaikkana, jonne eri ikäiset ihmiset kokoontuvat kriittisestikin keskustelemaan ja tarkastelemaan eri asioita, niin se ei ole muuttunut. Ja toivoisin, että me voitaisiin tätä linjaa ja polkua jatkaa edelleen ja muistaa se, että asiat jalostuu aina sen kriittisenkin keskustelun kautta hyviksi päätöksiksi. Kiitoksia Helka-Liisa ja kiitos kaikille illan keskustelijoille tästä keskustelusta. Hyvin saatiin aika kulumaan ja keskustelua syntyi monipuolisesti, eli lämmin kiitos teille, kun pääsitte mukaan tänään. Kiitos. Ja maanantaina 25. huhtikuuta tässä samassa studiossa luennoidaan aiheesta kevät ja siitepöly. Ja tasan 4 viikon kuluttua 4.5. puolestaan keskustellaan demokratiasta vielä laajemmin. Eli mikä on demokratian tila yhteiskunnassa ja maailmassa. Lämmin kiitos osallistumisesta tänään ja tervetuloa seuraan myöskin jatkossa. Oikein hyvää illan jatkoa.